Kiuas paukkuu. Saunassa ollaan. Pölinää saunassa videousti ja sitten taas tulilla. Nyt se on sitten tapahtunut. Olen siellä Laibarissa, eli LPRY:ssä. LPRY TV kautta at Survivor 303. Se at-merkki on tärkeä siinä. Siinä ennen sitä Survivoria, niin löydätte sitten kanavalle. Tosiaan, YouTubesta aika jätti, sanotaan näin. Vuodesta 2006 lähtien siellä oltu ja se on hassua, miten noin 4 vuoden aikana pystytään niinkin hieno asia tuhota kertaheitolla. 4 vuotta on melko lyhyt aika. Sanattomaksi vetää. Mutta ei sillä, LPRY on mahtava palvelu. Vaikkakin se on vielä todella alkuvaiheessa. Tai no se on vanha palvelu periaatteessa kyllä, mutta se kehitystyö ja se näkyvyys on periaatteessa vasta nyt alkanut tuottaa tulosta ja ihmiset huomaa sen ja näin. Mutta palatakseni vielä YouTubeen, niin kyllä se kiva oli niin kauan kuin sitä kesti. Tai no, ei nyt viimeiseen 4 vuoteen se hirveän kiva ollut, että monet valittaa siitä, että he menettävät tuloja, mainostuloja. Mua se ei hetka ota pätkääkään. Multahan vietiin mainostulot jo 2 vuotta sitten, koska kanavallani ei ollut tarpeeksi tilaajia tai jotain semmoista. Mutta ne mainokset on ollut mulle vaan semmoinen niin kuin hehehe, hohoho, aha, kiva juttu. Mutta siis niillä ei ollut oikeasti niin kuin mitään tekemistä oikeastaan sen kanssa, että mä tein videoita YouTubeen. Mä tein videoita YouTubeen lähinnä sen takia, koska mä olin aina tehnyt YouTubeen videoita. Että tavallaan se oli se tapa. Ja silloin joskus 2006, kun aloitettiin, niin ei me ajateltu, kukaan ei ajatellut siellä, että tämä palvelu rupeaa antamaan rahaa meille, jotka niitä videoita sinne laittaa, vaan siis kyllä oli niin kuin alusta asti jo monella se ajatus siellä, että ne rahat niistä videoista tulee sitten sponsoridiileistä ulkopuolelta, eli ei YouTubelta tai Googlelta. Mutta sitten kun Google julkaisi sitten nämä suunnitelmat siihen, että he alkaa tukemaan sisällön tuottajia näillä, että jos he laittaa mainoksia videoihinsa, niin saavat sitten suhteellisen hyvän palkkion siitä sitten, mutta palkkiothan on huonontuneet ja koko järjestelmä on huonontunut. Että isoillakin kanavilla ongelma on se, että ne mainostulot ei ole tarpeeksi suuria, että ne joutuu edelleenkin turvautumaan sponsoreihin ja muuhun tämmöiseen yhteistyöhön muiden kanssa, että se tavallaan tulee sitten kannattavaksi se toiminta, se ammattimainen toiminta noilla isoilla kanavilla. Mutta ei se raha. Se on niin hassua, että nämä pienetkin kanavat valittaa siitä. Pienetkin kanavat, joilla on joku 5000, 10 000 tilaajaa ja katsomiskertoja sitten se joku 4000, 2000, että siis per video, niin he valittavat siitä, että kyllä nyt on kauheata, kun he menettävät muutaman kympin kuukausiansiot sieltä, että koska YouTube ei tykkää enää heidän videoistaan. Mutta se ei ole, siis se on niinku tätä typeryyttä kanssa, kyllä joo. En minä sitä allekirjoita enkä hyväksy tietenkään, mutta siis se, että miksi se olisi nyt niin suuri ongelma. Et
Mutta ne on tosiaan, kun nämä on sitten tulleet YouTubeen vasta siinä vaiheessa, kun tämä rahoittaminen tai tämä palkkiosysteemi oli jo rakennettu YouTubeen, niin he on niinku jo heti alkujaan ajatelleet toimia sitten sen tuella. Mutta monet aikaisemmat ja alkuperäiset, niin sanotusti alkuperäiset, niin ei se... Se on vaan sellainen lisäjuttu. Jotkut on tietenkin siirtynyt täysin YouTuben rahoitukseen, mutta sekin vähän riippuu. Siis nämä mainoksethan perustuu huutokauppoihin. Ja niitä huutokauppoja käydään automaattisessa järjestelmässä. Näin mä oon käsittänyt. Tämä on vähän tämmöistä mutua, mutta siis niin ostaja, siis mainostaja kuin myyjäkin on robotti. Eli tämmöinen bottisovellus, joka myy mainoksia ja silloin kun se on kannattavaa ja siis per videolle ja sitten taas ostajabotti ostaa, kun se on halvinta, mutta kuitenkin siinä kohtaa, kun se mainos periaatteessa lyö läpi. Eli se huomataan parhaiten. Tämä automaattinen systeemi on ollut vähän semmoinen, että joskus pienetkin kanavat niin saa jonkun ihmeellisen 2 euroa per minuutti tai jotain tällaista näin, että mullakin oli siellä sellaisia hassuja hypäyksiä, että huutokauppa on onnistunut mun videoilla juuri oikeaan aikaan ja olen saanut siitä sitten sen jonkun 2 euroa, kun normaalisti puhuttiin senteistä. Ja isoilla kanavilla tietenkin ne summat on niin kuin huomattavasti isompia, mutta anyways kuitenkin se systeemi on tuommoinen. Tosiaan joo, nyt YouTube haluaa poistaa näitä mainoksia monilta, ja, jotka on ennen saanut ihan normaalisti mainoksia, mutta 1-2 vaan niin kuin on päätetty YouTubella, että nämä ei enää saa mainoksia. Ja tässä on sama ongelma kuin näillä Facebookin moderaattoreilla ja näillä muilla, että niin kuin tätä ei ymmärretä, että tässä on se ihmisosapuoli, eli se sisällön kehittäjä tai se tuottaja, eli videoiden tekijä. Niin se otetaan hyvin henkilökohtaisesti, se otetaan loukkauksena ja kiusaamisenakin jopa, että tällainen tapahtuu 1-2. Että nyt viedäänkin niin kuin tavallaan matto alta. Ja se on hyvin, hyvin henkilökohtaista ja tunteikasta. Ja YouTube ei ymmärrä tätä. Se, siellä kun tämä järjestelmä on mitä on, niin se on melko kylmä. Ja tästä ei varoitettu ihmisiä. Tästä ei varoitettu niitä, jotka aloitti sitten ihan tosissaan sitä YouTube-elämää ja rupesi tavallaan elämään niillä mainoksilla. Monet on sanonut, että ne on ottanut töistään tai irtisanotuneet omasta työpaikastaan sen takia, että he rupeavat täyspäiväiseksi YouTubetteiksi, koska mainostuvat. Ja sitten tuleekin vuoden päästä 2, että kaikista videoista viedään mainokset pois. Niin tämä on niinku se isoin ongelma tässä koko mainossysteemissä. Mutta mua tosiaan niinku se ei hetkauttanut yhtään mitään. Mun joku mitä 500... Mulla on joku päälle 1000 ollut parhaimmillaan niitä suunnilleen puolet enemmän kuin mitä mun nyt on pyöreästi tilaajia siellä. Ja sitten on tääkin just, että mä oon ilmeisesti semmoisessa shadow-banneissa siellä, koska mähän olen ottanut myöskin tämmöiset räätälöidyt mainokset pois mun katsojilta. Eli jos joku katsoo mun videoita, niin se ei saa niin kuin räätälöityjä mainoksia siihen, mitkä on niin kuin, tavallaan niin kuin suoraan hänelle tarkoitettuja, vaan sieltä tulee generisiä mainoksia, niin YouTube-algoritmit ei tykkää siitä. Ja sitten mä oon muutenkin ottanut mainokset pois näkyviltä, jopa niin kuin NS-ilmaiset mainokset. Niin kuin, niin siitä ilmeisesti on tullut shadowban, koska jos mulla on 500 jotain päälle tilaajaa ja mun videoiden katselukerrat jää, ne on hyvin pitkällä, ne on aina jossain 43, ja sitten ne jää johonkin 76, ja ne ei nouse siitä. Ja tätä on viimeisen vuoden verran ollut. Niin
kyllä tämä niin kuin, siis toi mainostaminen on ihan älytön juttu YouTubelle. Siis se on niin kuin rahallisesti iso juttu. Ja me kaikki tiedetään kyllä se, että eihän YouTuben pyörittäminen ole ilmaista hommaa. Että kyllä se on niin kuin miljoonien eurojen menetykset, mutta siis niin sen toiminnallinen ylläpitäminen maksaa isosti rahaa. Siellä on isot palvelin, siis ne kaikki, siis koko se infra, mitä se on, niin kyllähän se maksaa. Ja Google on taistellut pitkään siitä, että se saataisiin jollakin tavalla voitolliseksi, että tätä voidaan jatkaa. Ja ilmeisesti se nyt on jotenkin just näiden älyttömien mainosjuttujen vuoksi, niin se on saatu jotenkin voitolliseksi. Että ja sitten on tullut näitä just yhteistyöjuttuja joidenkin TV-kanavien kanssa, ja niin kuin siitä on tullut ihan, eihän se ole juu enää. Niin. Ja tässä mennään just siihen kohtaan sitten niin kuin kanssa, että mikä mua rupesi siinä ärsyttää, oli just tämä, että YouTube ei enää ole se juu. Niin kuin mä oon aikaisemmilla videolla sanonut tästä just, että sieltä viedään niin kuin käyttäjältä tai siltä sisällön tuottajalta, niin viedään tavallaan oikeus olla se juu, niin siellä halutaan nimenomaan, niin kuin, että siellä on tommosia geneerisiä TV-kanavia, joiden sisältö on periaatteessa jo hallittua aikaisemmin omilta osiltaan, mutta me ihmiset ollaan kaikista pahin tällä hetkellä, koska jos me sanotaan siellä kirosana, niin mainostajat ei tykkää siitä. Tämäkin on vähän jännä juttu, että mä en ole koskaan ikinä missään nähnyt mitään dokumenttia keneltäkään mainostajalta, joka olisi sanonut näin, että me ei mainosteta kanavilla, joissa on kirosanoja tai jotain muuta tällaisia juttuja, mitä YouTube on kieltänyt, koska ne ei ole mainosystävällisiä. Miksi YouTube on tämmöistä päättänyt? Eikö se ole mainostajan juttu kuitenkin? Miksei kukaan mainostaja ole tullut niin kuin vaatimaan tämmöistä estolistaa, että näihin ei laiteta mainoksia. No, YouTube on ihan itse tämän jutun niin kuin kelailu ja ajanut läpi. Tämä on just se vaarallinen juttu siinä, että se ei kunnioita enää tavallisia ihmisiä, jotka haluaa tehdä videoita YouTubeen ja ehkä saada jotain pikkusia summia sieltä sitten kiitoksena siitä, että YouTube on mitä on, tai oli. Mutta ei ole enää semmoista. Sitten on tietenkin tämä poliittinen. Ja se on kaikista suurin ongelma, mitä mulla on ollut YouTuben kanssa. Siis niin kauan kuin tämä on alkanut, jostakin 2016 lähtien, niin YouTube teki selväksi sen, että ne kannattaa tällaista ääriliberalismia, eli suoraan sanottuna fasismia. Siellä viedään ihmisiltä äänet, siellä viedään ihmisiltä videot. Siis ne toimii fasistisesti. Jos pitää hakea tämmöisiä poliittisia termejä poliittiselle asialle, niin mä en löydä siitä mitään muuta kuin fasismi. Mun mielestä YouTuben toiminta on täyttä fasismia. Siellä on miljoonia sisällön tuottajia. No, en tiedä onko miljoonia, mutta no, satoja tuhansia, okei. Ja siihen mahtuu paljon ääntä, siihen mahtuu paljon mielipiteitä. Ja mun mielestä näillä kaikilla pitäisi olla tasapuolinen mahdollisuus olla siellä. Ehkä tämä shadowbannaus sit voi toimia justi jollekin äärijutuille, mutta annetaan niiden olla siellä. Ei lähdetä poistelemaan mitään videoita. Mut siis se, että toimitaan niin kylmästi. Ja sit just kun tulee tällaisia tilanteita, että videoita ruvetaan poistamaan, mainoksia ruvetaan repimään pois 1-2 varoittamatta periaatteessa, niin siitä ei pääse keskustelemaan. Eli se debatti puuttuu siitä. YouTube ei halua keskustella ihmisten kanssa.
jos joltakin televisiokanavalta vietäisi pois jotain videoita, niin YouTubehan pyytäisi heti anteeksi, että oli tekninen vire. Ja tämmöisiähän on sattunut. Mutta jos sit ihmisiltä viedään, siis tavalliselta näitä juu-tyypeiltä, eli kanavilta, viedään videota pois, niin YouTube ei kiinnosta pyydellä anteeksi. Ei siellä pyydellä anteeksi. Siellä vaan, esimerkiksi jos virhe on sattunut, niin kuin mulle tapahtui tämä virhe tuossa jossakin vaiheessa viime vuotta vai toissa vuotta, niin minkä mä sain korjatukset lopulta, kun mä itkin ja taistelin, että mä pääsin jonkun ihmisen kanssa puhumaan siellä YouTubella, niin ei sieltä anteeksi pyydetty. Se vaan palautettiin se video, mutta anteeksi sieltä ei pyydetty. Ainakaan mä en muista, että olisi näin. Ja varmasti muistaisin, jos olisivat pyytäneet ihan aidosti anteeksi minulta, että siellä on toimittu näin. Mutta ei, tämmöistä ei tule. Ja tämä on yksi, ja just se poliittisuus, että sä et saa olla, ihan aidosti sä et saa olla tiettyjen asioita mieltä. Nyt on pistetty, siellä on just tämä, niin kuin tuli tämä homoesto, että sä et voi enää kritisoida sitä. Sä et voi kritisoida edes jotain ihmistä, että jos siellä joku tekee videoita omalla erikoisella tyylillään, ja sä et pidä sitä erikoista tyylistä, mitä hän siinä niissä videoissa on, ja sä haluat siitä kritisoida, sä haluat sanoa. Sun ei tässä nyt puhuta siitä, että sun pitää haukkua sitä, vaan sä voit mennä sanomaan sillä, niin kuin, että tämä on aika älytöntä, että sä teet näin, tai oot noin, tai noin. Mun mielestä se kuuluu siihen, että jos sä asetat itse alttiiksi, niin kyllä sä oot silloin niin kuin kritiikille pitää olla myöskin, tai pitää olla valmis ottamaan kritiikki vastaan. Niin YouTube estää nyt tämmöisen toiminnan. Eli niin kuin, siellä ei pääse enää keskustelemaan. Siis debatti viedään. Siis tää on just tää iso ongelma, mikä nyt näitä just nimenomaan ääriliberaaleja ja tämmöisiä ylipäätänsä siis vaivaa, että sitä debattia ei saa käydä, eikä sitä niin kuin ymmärrä, että ne ei ymmärrä edes hakea sitä. Ne luulee toimivansa oikein tämmöisellä niin kuin hinnalla, millä hyvänsä omaa agendaansa viedään eteenpäin. Ja tästä on muuten tulossa oma video, minkä mä oon kuvannut joskus kesällä. Mutta se on jotenkin unohtunut tuonne videoarkistojen uumeniin. Mutta se on tulossa, se on vieläkin ihan täysin mun mielestä ainakin päivän polttava. Että keskustelun aihe siis. Niin siitä on tulossa. Mutta tosiaan YouTube on minun osalta ohi ja mä en poista niitä videoita, mä en poista kanavaa sieltä, koska kyllä mä niinku, enkä mä lopeta niin kuin YouTuben käyttöä, että kyllähän mä siellä videoita katselen, kommentoin ja näin poispäin, mutta mun sisältöä mä en luota, mä en halua tukea mun sisällölläni edes, vaikka se on mitä on, niin sitä palvelua. Mä en, se tuntuu siis, se tuntuu oikeasti siitä. Pidetään pieni tauko. Kuumenee täällä. No niin. Ehkä tää on nyt vähän jäähtynyt. Niin, siis tosiaan niin se tää YouTuben toiminta, niin se tuntuu niin, siis se on, sit tulee fyysinen paha olo tämmöisestä niin kuin fasistisesta toiminnasta. Mä en pysty tukemaan sitä. Se poliittinen ilmapiiri siellä, siis pelkästään se, niin kuin se paine, että mä en voi olla mitä mä oon, mä en voi sanoa mitä mä sanon, mä en voi kiroilla, jos mun tekee mieli kiroilla, koska mulla on aina se pelko siellä, että no tää video nyt viedään multa pois. Että no voihan mä sen aina uppia takaisin sinne, mutta jos mä teen sitä, niin sit viedään kanavakin pois. Et, siis se on niin siis fasistista toimintaa, se ei tue sua millään tavalla sisällön kehittäne, että jos et sä ole juuri sitä, mitä mä sanoin aikaisemmalla videolla. Että siis
tämmöinen kahtia jakaminen, mitä se tekee niin kuin tällä hetkellä ihmiskunnalle tavallaan, koska YouTubessa on kaikkia kansakuntia kyllä siellä löytyy niin kuin varmasti jokaista ainakin yksi, niin se haluaa jakaa, että on ne ja he. Ja mä en ole ikinä pystynyt niin kuin ajattelemaan sillä tavalla maailmaa. No, mulla ei ole semmoista maailman kuvaa tavallaan, tai maailman katsomusta, mitä sitten tämä YouTube-linja on. Ja tai aika monenkin systeemin tällä hetkellä, siis nämä sosialistit ja muut, niin ne haluaa tätä tämmöistä he ja muut mentaliteettiä ajaa, ja ne muut on aina pahoja. Eli hyvin tämmöistä fasistista toimintaa. Kaikki halutaan bannata, kaikki halutaan kieltää, ja ylhäältä pitää tulla sitten käskyt siihen, että miten sun pitää olla missäkin. On kyse mistä tahansa. Ja en mä tiedä, miten, niin kun, siis mä en ole sinänsä poliittinen, mulla on tietyt, niin kun maailmankatsomus on tietynlainen, ja mä en puske sitä mitenkään, niin kun mulla ei ole tarvetta puskea sitä eteenpäin, sama asia on uskonto, että en mä halua lähteä puskea semmosia asioita muille, mitkä mä katson niin kun omaksi asiakseni, että eihän mun videoni ole sinänsä poliittisia, missä mä sanon, että mä olen tätä mieltä tai tota mieltä. Ja sun pitää myös olla. Toisin se on sosialistisessa maailmassa, että sun pitää olla tai muuten. Ja se on fasismia. Ja no ehkä toi on se mun, että mä en ole ainakaan sosialisti tai vasempaan menevä näin. Mut mä en halua niinku kuitenkin, mä en halua sitä, että poliittiset asiat ohjaa ihmisen elämää. Mä haluan olla vapaa siitä kaikesta. Mä en halua sekaantua siihen. Ja YouTubesta nyt on tullut 4 vuoden aikana se, joka vaatii, että tähän pitää sekaantua. Ja tää on nyt se tulos sitten. Minä lähden ja monet muutkin lähti. Ja siis vaikkei me olla poliittisia, monet ei ole poliittisia ollenkaan millään tavalla. Mutta se fiilis, että missä YouTube on tällä hetkellä, niin kun sitä ei voi tukea, sitä ei voi hyväksyä, sitä ei voi millään tavalla, siitä ei löydy mitään sellaista positiivista, että niin kuin mä voisin vielä puskea, että no jatketaan nyt vaan, että antaa tän olla. Ei pysty. Ei pysty. Se on liikaa. Että johonkin se raja on vedettävä ja se tuli mulla nyt. Että ehkä, jos vielä tietyt ihmiset YouTubessa, Googlella ja alfabetillä irtisanoutuu ja katoaa internetistä, niin ehkä sitten tulen takaisin YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Mutta joo, nyt en. Tämä LPR-ryystä löytää, se nyt on tämmönen se on tämmöinen alusta periaatteessa, millä ei ole poliittista kantaa asioihin, vaan antaa kaikille yhtäläisyyden olla siellä ja pölöttää mitä haluaa. Ja sisällöltä tietenkin kaikki älyttömyydet pitää ottaa pois, ettei siellä mitään sairauksia ole ja rikollista toimintaa, että niihin niin kuin puututaan. Mutta se on just se, että siellä voi puuttua sillä tavoin, että se tiedosto mahdollisesti voidaan, siis vaikka videotiedosto tai kuvatiedosto, mikä tahansa, niin voidaan pysäyttää sen jakaminen siellä. Mutta
jos joku muu tekee sen library-sovelluksen tai käyttää vanhaa versiota tai näin poispäin, mitä ei ole sitten blokattu siitä blockchainista, niin silloinhan siihen pääsee edelleenkin käsiksi siihen tietoon. Ja se on myöskin hyvä asia siinä mielessä, että jos justiin, kun mä nyt yhdellä videolla tässä sanoinkin jo, että jos LBRY, INC kaapataan tavallaan näiden sosialistien toimesta, niin se bannaushelvetti ei pääse siellä valloilleen sillä tavalla kuin YouTubessa. Että se on tää tämmönen decentralized systeemi justiin. Sanonkaan mä se nyt ihan väärin, mutta anyways. Mutta joo, ei kai tässä. Kertokaa mielipiteet. Olisi mahtavaa, että täällä LPRY:ssäkin niin saadaan joku kommenttijuttu pyörimään. Discordi, kaikki nämä tiedot löytyy tuosta alhaalta deskistä. Ja kertokaa, mitä tykkäätte Librarista. Ja DLIV tulee sitten striimit jossakin vaiheessa. Mä nyt on saanut sen aika hyvää kuntoon. Ja samalla nimellä eli Survivor 3 löytyy DLIVstäkin sitten. Ja DLIV.tv. Ja se nyt ei ole niin vapaa kuin LBRY, mutta se on vapaampi kuin YouTube. Ja LBRY ei vielä tule liveä, niin ollaan D-livessä siihen osasta. Mutta sitten kun LBRY tulee liveä, kyllä se jossain vaiheessa tulee, niin sitten sekin sinne. Mutta joo, täältä lämpimistä tunnelmista tähän.